Suomenkielisen toimittajan pitää tehdä hyviä juttuja. Niin hyviä, että Karjalan nuoretkin saavat syyn innostua suomen oppimisesta. Tämän on huomannut Karjalan Sanomien toimitusta alkuvuoden ajan vahvistanut suomalaistoimittaja Eero Sala. Tampereelta Petroskoihin harjoittelemaan tullut Sala uskoo, että suomen kielen tulevaisuus Karjalassa on nimenomaan nuorten käsissä. Ensimmäinen kysymys, onko mielestäsi Karjalassa suomenkielistä journalismia? No sitä suomenkielistä journalismiahan mä oon tässä koko ajan tekemässä, että kyllä sitä on. Vielä toistaiseksi, että täällä on nämä suomenkielisillä tiedotusvälineillä kai lähinnä se ongelma, niin kuin suomenkielillä täällä yleensäkin, että nämä suomenkieltä puhuvat tahtoo Karjalassa käydä pikkuhiljaa vähiin. Ja tiedotusvälineen se vaikuttaa myöskin siten, että ei pelkästään lukijakunta pienene koko ajan, vaan myöskin nämä suomenkielen taitoiset toimittajat tuntuu täällä vähenevän ja myöskin muuttamaan Suomeen suurilta osalta. Eli tässä on jonkinlainen kilpajuoksu nyt sitten käynnissä, että kummat loppuu ennen, lukijat vai toimittajat. Että juostaan ikään kuin henkensä edestä. No vähän siihen suuntaan joo. Tai se mitä mun mielestä nyt pitäisi paikallisten suomenkielisten tiedotusvälineen tehdä, olisi se, että lähettäisi ihan rohkeasti kosiskelemaan nuoria. Koska jos nuoret menettää mielenkiintoisen näihin suomenkielisiin tiedotusvälineisiin, niin silloin on ihan selvää, että myöskin se oikeastaan ainoa syy, minkä takia nämä voi olla olemassa, niin häviää. No se on selvää, että nämä tekniset edellytykset tehdä tätä työtä on täällä ihan erilaista. Täällä mä naputan näitä juttuja täällä kirjoituskoneella ja juoksen tuolla keikoilla yleensä mistään mitään tietämättä. Että Suomessahan tämä toimittajan työ toimii hyvin paljon silleen, että tulee etukäteen aineistoa toimitukseen. Tulee lehdistötiedotteita, tulee fakseja, tulee kutsuja, joissa on hyvin tarkkaan kerrottu, mitä tapahtuu. Eli usein jutut on oikeastaan kirjoitettu jo etukäteen ja sitten mennään paikan päälle vaan saamaan ne muutamat kommentit sieltä sinne juttuun ja ottamaan valokuvat. Kun taas täällä, niin yleensä mennään paikan päälle tietämättä tosiaan asiasta yhtään mitään. Aletaan siinä vaiheessa vasta sitten ottaa selvää, että mistä oikein on kysymys. Työtä tehdessä olet täällä tavannut myös monia niistä suomalaisista, jotka asiassa tai toisessa tulevat tänne Petroskoihin, täällä tekevät työtä, opiskelevat, harrastavat kulttuurivaihtoa. Minkälainen yleiskuva sinulla on? Onko näillä suomalaisilla enimmäkseen hyvät tarkoitusperät? No enimmäkseen varmaan, mutta näistä suomalaisista on aika mahdotonta saada mitään yleiskuvaa, koska täällä on niin monen sortin viheltäjää käymässä. Ja täällä on ihan puhtaasti hyvästä molemmin puolesta kaupankäynnistä kiinnostuneita, on kulttuurivaihdosta, kulttuurista kiinnostuneita. Mutta se on myös ihan selvää, että kun talous on tavallaan jonkinlaisessa sekasorjon tai ainakin muutostilan vaiheessa, niin silloinhan sinne markkinoille hyökkäävät myöskin nämä nopean pikaisen rahan perässä juoksijat. Ja kyllä näitäkin on suomalaisia näkynyt täällä. Juttu oli uusinta keskiviikolta. Sunnuntaina 27. helmikuuta juhlitaan Kalevalan päivä. Karjalan Rahvahanliitto, Inkerin liitto ja Vepsäläinen kulttuuriyhdistys kutsuvat silloin kansalliseen teatteriin kaikkia kulttuurista kiinnostuneita. Musiikista ja runoista koostuvan juhlan jälkeen nähdään esitys Huikkua Pajuo Karjalainen. Tilaisuuksiin on vapaa pääsy, siis ensi viikon sunnuntaina kansalliseen teatteriin. On tullut aika toivottaa hyvää viikonloppua suomenkielisestä toimituksesta näkemiin seuraavan sääennusteen myötä. Lähivuorokautena tasavallassamme on odotettavissa pilvistä säätä, suurimmassa osassa tasavaltaa ajoittain heikkoja lumisateita, paikoin lumipyryä. Ilman lämpötila on 6-11, paikoin jopa 16 astetta pakkasta. Petroskoissa 8-10 astetta pakkasta. Viikonloppuna on vielä odotettavissa pakkassäätä, maanantaista alkaen sää lämpenee.